Se on virhe. Pelastaako Saska siinä, joka saa? Ei. Mä käyn katsoa sit ikinä. Tässä oli tämmöinen hiukset. Iske tähän se. Pois. Tuo voi varmaan iskellä pois. Sen next. Sama siitä. Joo, tähän mikä on ihan toi. Eikö se voi olla menee bräkki? Vielä lisää. Siinä kommentteja. Sä olin niin kuutta määrää. Mä imburiin. Kaikki mahdolliset virukset joka sivulta. Mä luulen, että se pelaa VM-koota vastaan tällä hetkellä. Miks tää on tällä? Mitä tapahtuu? Mikä on salasana? Minäpä koitan. Ei se ole paljon parempi siinä istuessa kirjoittaa. Se on niin vidossa. Mikähän mulla oli niinku tunnari tänne? Tää ei tietenkään nää niitä juusereita tuolla. Nyt
saattaa kyllä niinku niin tyhjää, että en tiedä. En mä muista sitä. Teet vaan tunnarin tonne. Ja sitten teet sen projektin. Ei sillä ole väliä, vaikka se ei ole se Nassimanti ollut. Tiedätkö mitä sä teet? Katsotaan. Onko se mun setti? Siis niinku toi setuppi. Mulla on meidän muistikortti kyllä, jos tarvii. Onks toi game number 3? Tiiä, on kai. Siinä on melkein just tai varmaan laittaa ne nukkeen siinä. Miks sieltä lataa tätä autoa? No vitsi, mä tätä puhelimella otan salasana. Tai kun tää on joku näin. Mitä yhtäkkiä kannattelija? Hirveesti paljon. Do you speak English? Papa. I'm getting out with you guys. Mitä on?